Mä tiedän, että kaikki mun katsojat on odottanut innolla milloin multa, eli Suomen eeppisimmältä ja isokiveksisimmältä Alfalta tulee uutta videota. No tässä kävi nyt niin hassusti, että mun isä muutti pois sen omakotitalosta, ja mä saan asua täällä pelkän sähkön ja veden hinnalla. Ja totta kai mä tuun asumaan omakotitaloon melkein ilmaiseksi. Siis täällä on joka päivä käty tyhjenee ja voi pitää kätybileet. Mä lähdin niin äkkiä hippulat vinkuen karkuun, että mä unohdin kokonaan sanoa mun äidille, että mä muutan. Ja en mä sitten tiedä kuinka kauan mun mutsilla kestää tajuta, että mä oon kadonnut. Mä veikkaan, että se muistaa viimeistään siinä vaiheessa, kun se näkee, että mikro on kadonnut, koska totta kai mä otan itselleni takaisin mikron, mistä mä maksoin. Vaikka tää onkin aika vanha talo, niin tänne sai tosi nopeasti setupattua kaiken, mitä elämiseen tarvitaan. Kunhan mulla on tietokone ja mokkamasteri, niin pääsee jo hyvin pitkälle. Mä en yhtään tiedä, mihin se perustuu, että mokkamasterista tehty kahvi vaan maistuu paremmalle. Jotkut saattaa muistaa, että mä sanoin, että mä saatan muuttaa Tampereelle lähiaikoina. No mä olinkin tässä muuttamassa, mutta sitten mä sain kuulla tästä eeppisestä tilaisuudesta asua täällä mun vanhassa lapsuuden kodissa vähän aikaa. Sitten mä vaan päätin, että lol, miksi ei? On aika läppä. Tässä on vähän tämmöstä mökkeilyhenkeä, kun täällä voi lämmittää tätä taloa ilmalämpöpumpulla ja takalla. Ja te muuten saatatte kuulla mun äänestä, että mä oon kipeä. Siksi mä aionkin mennä yskimään kaupan vihanneksien päälle ja itsepalvelukassan näytöille. Noni, tästä ne kätybileet sit lähtee. Hyvät naiset ja herrat, minä aion todistaa, että myös miehet voivat tehdä voileipiä. Tässä on meillä aineita, mitä me tarvitsemme. Leipää, kinkkua ja voita. Olemme voidelleet leivän. Nyt laitamme sen päälle kinkkua. Moi, halukko munaa? Se mies, joka keksi tän keksinnön, oli suuri keksijä. Jos sä et tykkää tästä videosta, sun munalle käy näin. Nyt se on paloina. Se on paloina! Olemme saaneet munan. Pöytä on katettu. Mä lyön vaikka vetoa, että kellään mun katsojista ei ole näin siistiä PewDiePie-reppua. Mä vaihdoin lampun. Nyt meillä pitäisi olla bilevalot. Mulla on nyt tää. Mä löysin tän. Niin kattokaa. Tästä saa ton päälle ja pois ja tommonen ja tommonen ja tommonen. Mutta tää ei kyllä näy täällä valosassa yhtään. Siis tää maksoi 10. Tää valkoinen on ihan hyvä, mut mikään muu näistä ei niinku valase ollenkaan tätä huonetta. Paitsi pimeessä. Täällä oli tämmönen nallehylly. Mä pidin nallet hyllyllä ja nyt siellä on tommonen valo kanssa. Mä luulen, että tää on hukassa. Mä löysin legendaarisen Pornhub-paidan. 5/5. Mä sain tavarat siirrettyä. Mun kaikki tavarat on nyt tuolla kaapissa, niinku niiden kuuluiskin olla. Nyt me päästään nää ekaa kertaa tänne. Noin. Olkaa hyvä. Kukahan tulee ekana? Mä veikkaan, että Toto tai Yke. Toto näyttäis olevan tulossa. Hei Toto! Mitä Toto? Totta kai linnut menee huoneen korkeimpaan paikkaan, eli tän kaapin päälle. Siellä ne on. Mitä te? Onko hyvä paikka chillaa? Hei Toto! Hei Hökäle! Mitä teille kuuluu? Katsokaa, Keltsu yrittää kiivetä ylös. Ei oikein onnistu. Multa on tosi paljon kysytty, että miten mä kuvaan mun switchiä ja muttu mulla on nenä tukossa. Sä tarvit tämmösen jonkun game capturen. Tää on Elgato HD60, että täällä voi rekordaa 60 fps. Sitten tänne tulee switchistä, isketään HDMI tohon. Ja sitten tästä laitetaan USB-tietokoneeseen kiinni. Ja sitten tälle puolelle laitetaan HDMI ja se vedetään telkkariin. Ja sitten tää ottaa sen signaalin niinku siitä välistä ja laittaa sen sun tietokoneelle ja sitten se saa OBS:ään tai sä pystyt Elgato omalla sovelluksella kuvaamaan sitä. Silleen mä rekordaan mun gameplayt ja striimaa Switchiin. Tuntuu kuule oikeesti vähän oudolta asua nyt tässä kämpässä, koska mä oon asunut koko lapsuuteni täällä. Ja nyt mä oon täällä niinku yksin vaan asumassa ihan yksistään tässä näin. Niinku täällä on tosi paljon sellaisia muistoja, että esimerkiksi silloin kun Alisa tuli ekan kerran Netflix and Chill katsomaan Rick and Mortya, tämä oli se nurkka, missä me nukuttiin, tosin ihan eri sängyssä. Sitten mä oon kans nähnyt täällä aaveita pari kertaa, se on ihan jees. Tai sit mulla on vaan psykoosit tulilla, mistä sitä ikinä tietää. Pystyttekö arvaamaan, mitä mä ostin? ES, kermaviili, jauheliha, tomaatti, kurkku perseeseen, taco sauce, tortillalätyt, salaatti. Tänään syödään hyvin! Oletko sinä juonut tänään ES:ää? Kommentoi alas, oletko sinä juonut ES:ää? Hei, tilaa kanava! Tilaa kanava!